Moikka! Pitkästä aikaa video. Lähdetään testaamaan tuommoista Insta360-kameran kiinnitystä tuohon uuteen pyörään ja katsotaan, jos saataisiin vähän videoita enemmän aikaiseksi tänne kanavalle, jos toi 360-kamera olisi semmoinen ratkaisu, millä pääsee aina nopeasti kuvailemaan, koska se reissuhan on pääasia, ei se kuvaus, ja sen takia sitten yleensä jää kuvailut vähän vähemmällä. Mutta tsekataan, minkä näköinen tästä tulee. Eli siinä on tämmöinen superklämppi kiinni ja sitten on tää Magic-tikku Insta360, joka tulee tuohon pyörän eteen. Ja sillä pitäisi saada sitten varmaankin aika semmoista näyttävää ajokuvaa aikaiseksi. Katsotaan, miten se toimii. Mä kiinnitän ton 360-kameran tuohon ja katsellaan sitten lisää. Siinä se nyt sojottaisi. Testaa samalla miten nuo mikit toimii tuossa, koska tässä X4 pitäisi olla ihan hyvät nuo mikrofonit. Niin katsotaan samalla se puoli. Luultavasti tulee tuulen suhinaa ja kaikkea muuta, mutta kokeillaan. Se sojottaa tuolla nyt tuonne eteenpäin, niin näyttää vähän hassulta ja näin, mutta testaillaan. Alright, laitetaan lasit päähän ja sittenhän me lähdetään. Samalla tässä tosiaan testaillaan sitä äänen laatua, että minkälainen se on. Tarviiko ottaa noita lisämikkejä tähän? Noin, ja sitten menoksi. Kuuluuko mun puhe nyt, jos puhun tästä pyörän kuskin paikalta, niin ajaessa. Tämmöistä tasasta jättää. Tasasta tietää. Ei mitään. Ei isompia töyssyjä. Paitsi että on. Käydään polkea tommonen pikkulenkki. Kameran tonne taakse kuvaamaan kanssa. Katsotaan miltä se näyttää. Noniin. Nyt se olisi kiinnitetty tuohon taakse, niin katsotaan miten se pysyy siinä. Se tulee vähän tuon Garminin valon kanssa vähän hassusti tuohon tuo klämppi, mutta testaillaan. Tää on vähän pidempi nyt kuin tuolla etuasennossa toi selfie-tikku. Katsotaan miten se heiluu tuossa. Kokeillaan vielä tämmönen ohiajo videokuvaus, eli se on nyt tossa tunni. Ja se on vielä sillai varovainen tämmöisellä tuulella, että nämä mennään helposti kaatuu. Eli se on nyt tommosella selfie-tikun päässä ja sitten se on tommosella mini-jalustalla, niin tossa tuo selfie-tikku ja se seisoo siinä, niin katsotaan miltä näyttää tämmönen ohjaajo-video, jonka pystyy tällä myös helposti tekemään. Niin toivottavasti se ei nyt kaadu tuossa tuulessa. Tuulen kanssa on tosi varovainen. Kokeillaan vielä tämmönen, eli mä pidän kädessä nyt tätä keppiä, koitan pyöräillä sen kanssa ja toi kamera sojottaa tuolla. Niin katsotaan minkälaista kuvaa tästä tulee. All right. Sehän näyttää kuvalaatu ihan hyvältä ja miten mä kattelin puhelimesta tuosta äsken. Ja tuo tuulen suhina tietysti vaikuttaa tuohon. Tai tuuli vaikuttaa tuohon äänenlaatuun, mutta sen pystyy esimerkiksi tämmöisellä DJI:n mikrofonilla, joka yhdistyy tuohon aika näppärästi, niin sillä hoitamaan.
kuntoon. Ja täytyy vielä testata, että miten noin Insta360 omat tuulisuojat sitten vaikuttaa tuohon X4 ääneen tuossa ajaessa tai silloin kun on tuulista. Toi P-Ytekin superklämppi toimii tosi hyvin. Tää on nopea setappi. Pystyttää ja purkaa ja toimii tämmöisessä pyörähommassa. Miksei myös muutenkin retkeilyssä, niin tosi hyvin. Ja videoita tulee varmaankin lisää. Se on moro!